Hei, mä oon Kalle Huttunen ja tietotekniikka on ollut intohimoni jo lähes 30 vuotta. Ensimmäisen oman tietokoneeni sain 25 vuotta sitten, kiitos äidin. Ja siitä lähtien on ollut omistautunut tietotekniikalle ja sen kehityksen perässä pysymiselle. Pitkä kokemus eri rooleissa IT-alalla on antanut mulle syvällisen ymmärryksen asiakkaiden todellisista tarpeista ja kyvyn muuttaa ne tarpeet konkreettisiksi toimiviksi ratkaisuiksi. Tiedän, mitä onnistuneen projektin läpivienti vaatii, ja osaan varmistaa, että jokainen ratkaisu palvelee asiakkaan todellisia tarpeita. Päämäärätietoisena muutosjohtajana olen johtanut useita organisaatioita läpi merkittävien teknologisten muutosten aina varmistaen, että ne ratkaisut eivät ole pelkästään realistisia, vaan tarkasti mitoitettuja vastaamaan liiketoiminnan todellisia tarpeita. En siis halua rakentaa pelkästään teknisiä toteutuksia. Tavoitteena on rakentaa pitkäaikaisia kumppanuuksia, jotka tukevat yhteistyökumppaneideni kasvua sekä evoluutiota tässä digitaalisessa maailmassa. Tuolta portfoliosivuilta voi tutustua mun aikaisempiin projekteihin, joissa olen tehostanut asiakkaiden sekä entisten työpaikkojen teknologista puolta. Joten jos tarvitset asiantuntevaa apua organisaatiosi tavoitteiden saavuttamiseen, älä epäröi ottaa yhteyttä. Kysyminen on siis aina ilmasta. Joten soita, lähetä tekstiviesti, lähetä sähköposti, lähetä pulloposti tai täytä tuo yhteydenotto-lomake, niin katsotaan miten voin auttaa juuri sinua. Kiitos ja hyvää päivän jatkoa.